Joo, täällä sitä ollaan työn touhussa ja tässä minä nyt kokkoamassa näitä digipilkkisettejä pikkuhiljaa, jotta niitä on alkanut menemään tosiaan. Siihen tullut tosiaan tämä vapaa kela valmis siima. Sitten tuli 5 eri värin jikiä ja niihin vielä tullaan sitten jokkaista tullaan 2 eli varajikit ja siellä on koukut ja painot ja kolomerät kaikki valaammin. Täällä sitä värkkäillään kuule. Vielä on paljon tekemistä, mutta hyvä alaku kuitenkin tässä. Siitä pikkuhiljaa duunailla ja näännikkästi ja ei täällä. Ei ole oikeastaan eri, että onko töissä vaan kotona, että kotona kun kotonakin näitä värkkäilen. Joo, kuvattapas sieltä vähän. Siinä näkyy tuota metäjähtyspuolta. Siellä on tykkejä ja siellä on kaikkea muuta metäjähtystarviketta, asevöitä niin edelleen. Metäjähtyskampetta löytyy. Kaiken näköistä. Vaatetta. Siinä on tuo saastan ylläs anorakki, niin 99€ tarjous. OHV on 229. Vaatepuolta löytyy kansa paljon tieltä. Kaikille varmaan jotta. Tässä on kanssa tuota saastani tämmöstä thermal fleece. -40%. Tässä on olla, jotta saan 60 pintaa muuten tuo. Se on kanssa laadukas. Laadukas fliisi tuo. Ja tiellä jatkuu, tiellä ihan pienemmillekin näköjään. Löytyy vaatetta. Tiellä jatkuu ja suksia ja haalareita ja kairoja ja tuollaisten kahlupuotteita, kenkiä ja perhosettejä on tuossa. Erilaista perhosettiä. Tässä on sitä Airflow settiä, mitä mullakin on. Ja minä silloin Merikarvilta ostin. Joo, siinä alkaa olla pari jo settiä lähtö valaaminen. Tiellä on sitten pussitettu valaamishikit ja mutta paljon on vielä tekemistä, että huomenna saadaan vasta vapoja lissi, niin sitten lähtö. Täällä se tämä pakkamo toimii. Joo, sehän on päivä polulessa. Oppesti se aika siellä vierähti, kun kalajuttiin kanssa tosi. Nyt on ajelemassa kotia tässä ja lähtee saunaan ja vaimo sillä varmaan saunan laittanut jo lämpiämmän. Piässä jo suoraan töistä saana hommaa. Se on hyvä tosiaan, kun tuossakin töissä voi noita touhuja aina kuvata mitä touhua, niin ei niin kuin pelkästään sitten blogia tule, että se on tässä työmatkalla kuvattu blogi, vaan ihan siellä töissäkin voi kuvata ja ihan luvan kanssa, että tuota siitä nyt poikkeava työpaikka, että siellä nyt ei välitetä siitä, että se kuuluu asiaan, että vähän kuvolla siinä ja kaiken näköistä tuotetta sun muuta. Ja mutta ei tässä tämän kummasempia. Minä jatkan tässä ajelua ja tuota katsotaan taas huomenna taas, että
toi nyt kun on, aina kun nyt on näitä kommentteja pitänyt, niin siellä nyt on sen verran tuo tilanne raahottunut, niin raahottunut, että ei oo ihan mahdotonta pärinätä ollut, niin voi ihan pitää välillä kommentteja vieläkin. Mutta ei tosiaan tämän kummasempia. Lupatellaan näihin kuvia tunnelmiin.